viimeinkin. Meillä on vapaa päivä. Hei, katsokaa! Tuo pilvi näyttää kissanpennulta. Tai hattaraleivokselta. Ennemminkin lentopallolta. Ai, hei, mitä jos pelataan lentopalloa ja tennistä ja uidaan ja... Halo? Joo, me autetaan. Minä kysyn. Me autetaan mielellään. Sporttikeskuksessa on ruuhkaa. Martina pyysi meidät kaikki heti apuun. Ei. Kun mä pyysin kaikki apuun, en tarkoittanut ihan kaikkia. Hei, lemmikitkin on ihmisiä. Ei hätä, Martina. Minä hoidan lemmikit. Hyvä on. Ne saa jäädä. Jos ne on kunnolla. No niin, ja nyt töihin. Ja nyt on teidän vuoro. Muistakaa hengittää. Hyvä! Sä pystyt siihen! Uit vaan enemmän! Olet kohta toisessa päädyssä! Miten menee, Andrea? Spinnaajat taitaa olla väsyneitä. Vai niin, joo. Pidä sinä tauko. Tiedän, mikä auttaa. Mitä sinä täällä teet? Mia käski tauolle. Käskikö se sinutkin? Se käski minutkin. Mia käski tauolle. Ei voi olla totta. Miksi kaikki on täällä? Meillä on tauko. Missä lemmikit on? Altaalla, spinningissä, joogaamassa ja tenniskentällä. Mitä? Mia, lupasit, ettei niistä koidu vaivaa. Nyt ne on joka paikassa. Pyysit kaikki apuun ja ne auttaa. Katso! No, olen anteeksi pyynnön velkaa, Mia. Ja kiitos muutenkin teille kaikille. Taisin juuri löytää kuukauden työntekijän.